Vuoden loppu oli tosiaan hyvä niin osake- kuin korkomarkkinoillakin. Loppuvuoden hyvää kehitystä tuki muun muassa merkit inflaation rauhoittumisesta ja usko keskuspankkien koronnostopaineiden hiipumisesta. Kaikkien graniittisalkkujen viimeisen vuosineljänneksen tuotot olikin vahvoja. Myös koko vuoden tuotot oli kaikkien graniittisalkkujen osalta positiiviset ja kaikki alaomaisuuslajit ylsi positiiviseen tuottoon. Osakesijoitukset pärjäs kokonaisuutena kaikkein parhaiten, vaikka suomalaisten osakkeiden tuotot jäivätkin miinuksille. Myös korkosijoituksille, samoin kuin rahamarkkinoille, vuosi oli vahva. Vaatimattomin tuotto oli kiinteistösijoituksille, jotka pääsivät vain jonkin verran plussan puolelle. No me pidettiin osakkeet ylipainossa loppuvuonna ja näkemys olikin varsin onnistunut, koska osakkeet tuotti hyvin ja selkeästi paremmin kuin rahamarkkinasijoitukset, jotka oli salkuissa taas alipainossa. Myös peruspainossa pitämämme korkosijoitukset kautta linjan tuotti hyvin ja kehitys olisikin ollut ehkä vieläkin vahvempaa, jollei valtionlainasijoitukset olisi olleet meillä alipainossa loppuvuonna. No, osakkeiden sisällä me painotettiin kehittyviä markkinoita. Tämä näkemys ei ollut niin onnistunut, koska kehittyvien markkinoiden osakesijoitukset ei tuottaneet ihan yhtä vahvasti kuin monet muut osakealueet. Alkaneeseen vuoteen me ollaan lähdetty osakeylipainossa, koska me uskotaan talousnäkymien olevan riittävät tukemaan yritysten tuloskasvua ja samalla osakkeiden arvostustasot on globaalisti meidän mielestä ihan kohtuulliset. Lisäksi inflaatiopaineiden hellittäessä keskuspankit voi alkaa laskea ohjauskorkoja ja korkosijoitustenkin näkemät on sit varsin houkuttelevat. Korkosijoitukset onkin meillä salkuissa tällä hetkellä peruspainoissa, samoin kuin kiinteistöt. Ja rahamarkkinasijoitukset on puolestaan alipainossa. No, korkosijoitusten sisällä yrityslainat on meillä ylipainossa ja valtion lainat puolestaan alipainossa, koska me uskotaan, että yrityslainoissa on saatavilla tuoton lisää valtion lainoihin nähden. Osakkeiden osalta me puolestaan painotetaan edelleen kehittyviä osakemarkkinoita, koska niillä on meidän mielestä suotuisammat kasvunäkymät ja arvostustasot. Pohjois-amerikkalaiset osakkeet on tähän vuoteen lähdettäessä meillä alipainossa. Viime vuoden lopussa me vaihdettiin japanilaisiin osakkeisiin sijoittava rahasto toiseen, vastuullisempaan ja kustannustehokkaampaan vaihtoehtoon.